Tervehdys täältä reseptikellarin synkkyydestä. Tai no, ei täällä kyllä synkkää on, nimittäin aurinko paistelee, kesä on alkamaisillaan. Ja meillähän on käynnissä nyt uusien pottujen aikakausi jälleen kerran. Ja siksipä tänään tekastaa uudet potut, siihen herkullinen sipulivoikastike ja paistellaan pannulla vähän fisua. Tarkemmin ottaen taimenta, vielä tarkemmin ottaen kasvatettua taimenta. Jos et halua tehdä taimenta tai sulle ei ole siihen mahdollisuus, niin lohi käy tähän oikein hyvin. Ja kysymyksessähän on aivan äärimmäisen simppeli ateria noin niin kuin ainesosien määrältään. Tarvitset tähän tuon loheen, tuoretta sipulia varsineen päivineen, tietysti niitä uusia perunoita, suolaa ja voita. Ja sillä viisiin kannattaa olla hoksottimet kohillaan tässä kypsennysjärjestyksessä, että laita hyvissä ajoin nuo potut jo kiehumaan ennen kuin isket tuon kalan ja näiden kastikkeiden kimppuun, sillä potuissa kestää kuitenkin huomattavasti kauemman mitä näissä muissa. Mutta aloitetaan ihan sillä, että otetaan pari tuommoista sipulivartta päineen, lähdetään leikkeleen niitä. Tuo varsi laitetaan ihan pieneksi silipuksi, tai no pieneksi ja pieneksi, mutta tuommoiseksi, mitä kuvassa näkyy, niin se on suhteellisen pientä hakkelusta. Ja sitten nämä itse mollukat tuosta päältä, niin ei tarvi edes yrittää tehdä niistä semmoista oikein niinku hienoa silippua, vaan tämmöisiä vähän niinku sliceja, isompia reippaamman kokoisia palasia. Niin on pikkusen semmoista suutuntumaakin sitten siinä. Sitten laitetaan tommoseen pikkuseen tefaaliin nuo ja ei muuta kuin voi perää. Voita, olikohan sitä 100 grammaa, 150 grammaa apauttiaralla. No, laitat sitä sen verran, kun itsestä tuntuu hyvältä. Ja sitten lisäälet, jos tuntuu, että se kastikkeen sulattamis- ja kypsentämisvaiheessa vähän vaijaksi jää. Ja suolaa me laitetaan tietysti tuonne pikkusen verran, mutta sitäkin ehkä oman maun mukaan. Sitten otamme tuon taimenfileen, tai jos käytät lohifilettä, niin otat lohifileen. Ja laitat sen puoliksi, niin mahtuupi pannulle. Nimittäin kohta laitetaan pannu kuumaksi ja paistellaan nämä molemmin puolin. Ja siinähän se pannu jo meillä näkyykin. Laitetaan voikastike ootteleen tuohon ja katsotaan vähän perunoita. Siellä ne höyrystyy. Kyllä. Toivottavasti kypsenee ajallaan. Kyllä ne kypsenee. Siinä on meidän taimenpalaset. Pikkusen täräjää tuo kamera. En tiedä, oliko sitten maanjäristystä vai pientä epätasaisuutta tuossa maan pinnassa. Mutta se levittiin siitä säikähyksellä kuitenkin. Ja nyt kun lähdetään tuota voikastiketta sulattelemaan ja kypsentelemään, niin semmoisella keskilämmöllä, että jos sulla on maksimi levyllä 6, niin semmoinen 3-4 taso. Annetaan tässä alkuvaiheessa olla, se voisi tiputella 2 tuossa, kun nuo on pikkusen jo pehmentynyt. Pannu meillä kuumenee tuossa ja ehkä sillä välin voi sanoa, että tuo taimenen fileeraus, niin katsotaan tuossa ihan loppuvideosta. Kaikkea sitä kuitenkaan haluan nähdä, koska joku ostaa sen valmiina fileenä. Minäkään en mikään fileonin mestari ole, mutta katsellaan tuommoinen yksi tyyli, minkä minä olen oppinut, millä saadaan sitten fileet irti kokonaisesta kalasta. Oli se sitten taimen tai lohi tai vastaava kala. Joten mikäli semmoinen kiinnostaa, niin sen näkee videon lopussa. Mutta katsellaanpa nyt tämä taimenen paisto tuossa pannulla. Ja tämähän ei todellakaan ole mitään ydinfysiikkaa. Eli pannu kuumaksi, voita sinne ja sitten kun se pannu on kuumana ja voi on sulanut, niin ei muuta kuin nuo fileet perään. En tiedä, onko väliä sillä, paistatko ensin tuon nahkapuolen vai tuon toisen puolen. Minä aloitin nahkapuoli ylöspäin ja paistellaan näitä sen aikaa, että saadaan semmonen kullanruskea pinta, kiva pinta siihen lihalle ja sitten käännellään. Tuossa mä vähän koitan kurkkia, että miltä se näyttää. Pannu saa olla suhteellisen kuumana tässä alkuvaiheessa. Eli näitä ei tosiaan tarkoitus ole kauan paistaa, ettei ne vaan kärähä yli kuivaksi. Mutta tuossa pikkusen näkyy jo tuota väriä, eli tuommoinen, kullanruskea, tai minkä värin se nyt onkaan, en minä tiedä. Mutta kuitenkin, että siinä on sitä pintaa. Sitten laitellaan vähän suolaa tuohon. Meidän nyt tuo myllykkään toimia, vai oliko sieltä suola meinannut loppua, mutta pikkusen työn jälkeen saatiin sitten suolat kuitenkin tuohon pintaan. Ja sitten kun on molemmilta puolin hetki paistettu oikein kuumalla pannulla, niin laitamme tuon kannen päälle. Ja tässä vaiheessa voi sitten
laskea sen lämmön. Sanotaanko näin, että jos sulla se 6 asteikko siinä on, niin ei muuta kuin esimerkiksi 2-tasolle. Se saa olla aika pienellä tuolla. Jotkuhan ei tykkää edes kantta käyttää tuossa, että se kuulemma vähän liikaa pehmentää sitten sitä, jos on saanut semmoisen hyvän rapian paistopinnan, mutta jotenkin mä itse tykkään sen laittaa tuo. Mutta sä voit tehdä se omalla tyylillään. Mä teen tällä viisiin. Ja sitten pikkusen kurkitaan välillä, että miltä se tuntuu ja miltä näyttää. Ja muistutuksen sananen, elää paista tätä liian kauan, ettei se vaan kuivaa. Se menee erittäin epämiellyttäväksi syy. Kunhan se jää silleen hyvän mehukkaaksi. Paha sanoa noita paistoaikoja, mutta sanotaanko näin, että minuutti pari puoleltansa niin alkaa olla aika hyvä. Ja sitten kansi päälle ja oikein pienelle lämmölle. Niin hyvä tulleepi. Ja ehkä voisi tähän väliin sanoa, että tämähän nyt on ensimmäinen video tälle kanavalle. Eli nyt tälle Reseptikellari-kanavalle, mihin olet jostain kautta päätynyt. Niin tämä on ensimmäinen, no sanotaanko näin, ensimmäinen tämmöinen vähän pitempi video. Kyllä tuonne jokunen tuommoinen lyhkäinen shortsivideo laitettiin. Mutta laitahan kanava tilaukseen, mikäli tämmöinen kokkailu suomen kieleksi kiinnostaa. Nimittäin mä oon tehnyt tuommoiseen englanninkieliseen kanavaan Recipe-Cellar kanavalla jo pitempään. Siellä on paljon lyhyt videoita ja tämmöisiä vähän pitempiäkin, niin mulla tuli vähän semmonen fiilis, että mä haluaisin tehdä suomeksikin materiaalia, niin pisti uuden kanavan pystyy ihan pelkästään tähän suomen kielen materiaaliin, niin tämä nyt sitten sattuu olemaan ensimmäinen video, minkä tähän julkaisen, niin mukavaa, että oot löytänyt tähän perille ja toivottavasti tykkäät. Jos tykkäät, niin laita peukkua ja pistä kanava tilaukseen, niin kokkaillaan jatkossakin. Mutta tuossa kurkattiin, niin sipulivoikastike alkaa olla valmiina. Eli sitten kun se menee tommoksi vähän pehmeäksi mössöksi, mutta kuitenkin sillä, että ne sipulit on siellä ihan niin kuin hyvän tuntuisia, eikä mitään niin kuin liottunut kokonaan sinne voihin, niin se on valmista. En tiedä, saako tuosta selvää yhtään mitään tuosta opastuksesta, mutta se on vähän oikeastaan tuo sipulinvoin kastikkeen kanssa sillä, että se pitää testata kerran pari, että milloin se on hyvä ja milloin ei. Pahoittelen näistä hyvin epäselvistä ohjeista, mutta ei se mulle itselläkään ole selvä. Mutta tähän lautaselle me kasattiin nyt meidän uudet perunat, meidän taimenfileet, ja noihin uusiin perunoihin tehdään tuohon päälle tommoset ihanat viillot. Varmaan arvaattekin jo miksi. Elikkä siksi, että se hörppää tuo peruna oikein tämä ihanan sipulivoi kastikkeen sinne sisuksi. Voi jopa vähän enemmänkin hajottaa tuosta pinnalta. Mutta jos ne on niitä kiinteitä kokonaisia potteja, niin se vähän niin kuin luikahtaa tuosta pois. Mutta tällä vissiin ne pysyy ensinnäkin päällä tuo kastike ja vähän imaasee sinne sisään, niin avot. Ja tosiaan tuo taimenen päällekin voi huljutella vielä voita ja pikkusen vaikka suolaa ripauttaa. Mutta se annos oli siinä ja nyt me katsotaan tää fileointi. Ja lähdetään fileoimaan sillä, että kalan kaulalta otetaan tuohon etuviistoon molemmilta puolen ensin viillot. Sitten pidetään se kalan pää paikallaan mielellään. Minähän tunaroin tämän sillä, että mä jotenkin saan teräytettyä sen rangan rikki, että tuo koko pää lähti sitä pois. Mielellään en tuommoista harrasta, koska tämä menee vähän vaikeammaksi tämä fileointi, ainakin meikäläiselle. No, tällä kertaa meni näin. Saatiin kuitenkin fileet otettua. Piti ottaa tuolta rangasta sitten kiinni ja melkein leikata sormia, mutta ei onneksi ihan. Veitti saa olla äärimmäisen terävä, jotta tämä on helppoa. Mielestäni tämä oli kyllä terävä veitti. Mä terotin sen tästä ennen vielä tätä leikkuuta, mutta jotenkin se silti oli niin vaikean tuntusta. Mutta ehkä se johtuu siitä, että joko me ei osannut terottaa sitä veittä, tai sitten tekniikka on vaan niin nuhujun. En tiedä, en mä hirveästi ole kaloja fileoinut. Eikä tämä ole ehkä paras opetusvideo, vaan tämä on semmoinen rohkaisuvideo, että jos minä näillä sankaritaidoilla tämän fileoinnin saan tehtyä, niin mä veikkaan, että sinäkin pystyt tämän tekemään. Jos siellä vähän vielä pelottaa, että miten tämmöistä nyt uskaltaa itse alkaa. Mutta tuo fileet tietenkin siistitään tuosta. Katsotaan tuosta toista fileestä vähän tarkemmin. Eli yleensä tuohon jää noita isoja ruotoja. Ne näkyy tuossa kuvassa, niin ne temmotaan pois tuolta tuommoisella pitkällä sivuttaisveolla. Vähän ehkä jää lihaakin liikaa mukaan. Kaupan lihatiskillä vetävät vähän hienommin
Mutta kyllä ne saatiin nuo isot sivuruodot tuosta temmottua pois ja siinäpä se file on. Katsotaan vielä tuosta toisesta, eli ensin pikkusen siistitään turhia räimeitä tuosta pois. Sitten nuo isot ruodot, mitkä jää tuohon ja tuommoinen, mitä valkoista settiä tuo onkaan rasvaa tuossa pinnalla, niin saadaan tuommoisella leviällä viilolla pois. Sitten siivutellaan tuolta vähän noita turhia kappaleita tolla viisi ja sieltä vielä pois. Ja toki ruodot voi sitten erikseen nyppiä, mikäli ei halua, että ne kurkkuun jää. Mutta siinäpä se oli. Kiva, että löysit tämän videon. Kiva, että katsoit tämän. Katsellaan, mitä seuraavassa videossa kokkaillaan. Moro!